Paikoin yli 20 sentin lumikerros muuttui loskaksi. Tien päällä riitti ulosajoja, juuttumisia ja kolareita. Moni vaihtoi kesärenkaat liian aikaisin. Onni onnettomuudessa oli se, että aamupäivän kolhuissa ei tullut henkilövahinkoja. Muuten meni oikein mukavasti tässä tiellä, mutta sitten tuli toinen auto vastaan niin keskellä, että pikkusen piti ottaa tuolta niin kuin lumen kautta ja silloin se lähti siihen liirtoon. Ja sitten onneksi tultiin hyvin tasaisesti tuohon, mutta että oli vähän taas semmoinen kieli keskellä suuta olo kyllä. Onni onnettomuudessa ei käynyt itselle mitenkään. Ei käynyt itselle ja lapsetkin, naapurirouva jo vei tuossa hoitoon, että ei käynyt lapsillekaan mitään. Että oli tosissaan onni myöten.